Haastatteluun istuu yksi Jokereiden uusista osaomistajista, Roman Rottenberg. Miltä se tuntuu olla nyt ihan virallisesti mukana Jokereissa? Tuntuu todella hyvältä, että on saatu tämä deal is done ja kaikki on niin kuin mennyt hyvin. On hieno aloittaa uusi sivu tässä Jokerin historiassa. Kuinka hankalia tai helppoja nämä neuvottelut oli? Neuvottelut ei ikinä helppoja, että tuossa meni aikaa aika kauan, mutta oli sen arvostakin, että saatiin tämä diili tehtyä, niin kaikki osapuolet ovat todella tyytyväisiä. Nyt alkaa tietysti iso työ areenan puolella ja Jokereiden puolella kohti KHL. Mitkä on ne ensimmäiset asiat, mitä nyt ryhdytään tekemään? No, ruvetaan uudistamaan areenaa ja tehdä tästä parempi, että enemmän nykyaikaisempi. Meillä on hyvä pohja tässä olemassa. Ei tule olemaan helppoa niin kuin uudistaa sitä siinä mielessä, että pitää tehdä oikeat ratkaisut, mutta meillä on hyvä kokemusta tuolta Pietarista olemassa. Kun aloittiin tämä työtä Pietarissa 2 vuotta sitten, niin meillä oli samassa kunnossa areena kuin täällä Helsingissä. Että uudistiin sitä areenaa, niin se toimii todella hyvin nämä nykyaikaiset ratkaisut, niin kuin nämä LED-paneelit ja kaiken maailman digikommunikointivälineet ja nykyaikaiset teknologiat, niin ne tuo enemmän kiinnostusta kannustajille, faneille. Ja me ruvetaan niin kuin kehittää tätä areenaa ja tehdä tästä sellainen tunnelma tällä areenalla, että kaikki ottelut ovat loppumyytä. Se on se meidän tavoite. Itse olet Suomessa asunut ja seurannut Jokereita tietysti läheltä ja olit eilen pelissä. Miltä se tuntui nähdä Jokerifanit ja Jokerijuniorit jäällä siinä ensimmäisen erän jälkeen? Se oli todella hienoa se, mitä tehtiin siinä välierällä, että kun kaikki juniorit tuli siihen jäälle 300 junioria, se on todella hienoa, että Jokerilla on tällainen iso organisaatio, iso junioritoiminta. Mä tiedän sen todella hyvin, kun mä itsekin pelannut jääkiekkoa Suomessa. Ja heille tuli voitto, toivottavasti aina kun me tullaan käymään ja aina kun me ollaan täällä ja nyt kun alkaa tämä uusi elämä Jokereille ensi vuonna, niin toivottavasti näitä voittoja tulee vaan lisää ja lisää. Minkälainen pohja Jokereilla on organisaationa lähteä kohti KHL? Varmasti yksi parhaimmista KHL-joukkoista, yksi parhaimpia areenoita, 13 500 paikkaa, hieno junioritoiminta. Hieno brändi, mikä on tunnettu Euroopassa ja Venäjällä. Todella hyvä pohja. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Ja me kaikki uskomme siinä, että Jokereista tulee menestyksekkäimpiä joukkueita sekä urheilisesti että taloudellisesti KHL:ssä ja Euroopassa. Tuossa vähän jo tiedotustilaisuudessa valaisit sitä KHL-ensikauden mallia, että divisioonan jako saattaa mennä vähän uusiksi ja ehkä tätä matkustusta ei tule niin paljon kuin mitä joku voisi kuvitella. Totta, että Jokerit toivottavasti se projekti menee läpi. Jokerit pelaa enemmän tässä läntisessä konferenssissa, läntisessä divisioonassa näitä läntisiä Euroopan joukkueita vastaan sekä Pietarin Skaata ja CSKAt vastaan. Että ei tule niin paljon matkustamista ja sitten joukkueet tulee tutuksi ja saa enemmän kiinnostusta kannustajilta ja sitten oppii nämä pelaajat paremmin. Kaikki tietää nämä pelaajat paremmin, koska on vähemmän joukkueita ja ei tarvitse matkustaa niin kauas, eikä kannustajien tarvitse matkustaa Habarovskiin, ei ne voi matkustaa Pragaa tai Bratislavaa, mikä on varmasti ihan mukava, tai Riigaa tai Minskiin, Zagrebiin, varmasti ihan mukava sinne mennä kannustamaan Jokereita. Miten Jokerit ihan joukkueena matkustaa? Se on tietysti tosi rankka toi KHL:n tavallaan nämä etäisyydet, niin mennäänkö reittilennoilla vai charter on ainoa vaihtoehto? Se riippuu ihan joukkojen päätöksestä, mutta mä luulen, että charter on se hyvä vaihtoehto siinä mielessä, että charterille pystyy valitsemaan sen ajan paremmin sopivasti joukkoille, koska jos joutuu venaamaan sitä reittilentoa ja sitten seuraavan päivän aamulla peli, ja jos jostain syystä reittilento ei lähde tai myöhästy, niin siinä voi olla aika paljon ongelmista, jos joukko ei tule peliajoissa. Minkälaisia resursseja se vaatii ja kuinka helppo sellaisia on löytää, että se on mahdollista hoitaa joukkoille? Joo, me ollaan katsottu sitten ensi vuoden budjettia ja kaikki on hyvällä mallilla, että meillä on sponsorit ollaan jo löydetty ja sitten etsitään kukaan uusia ja käydään neuvotteluita, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että se pohja on jo olemassa, se budjetti, minkä mä olen nähnyt, niin se on semmoinen keskikaste budjetti, mikä riittää ihan hyvin näihin lentoihin ja hyvin pelaajien ja siitä varmasti tulee hieno menestyvä joukko. Loppuun rehellisesti, tietysti kaikki tiedämme sinun taustat Pietarin Skaassa. Millaiset mahdollisuudet Jokereilla on päihittää Skaa ensi kaudella? Mä luulen, että jos saadaan kannustaa, että ne areena on täynnä, niin on todella hyvät mahdollisuudet pelata todella hyvä peli Skaata vastaan.
se kannustus on tosi tärkeää. Mä olen huomannut se Pietarin Skassa esimerkiksi silloin, kun 2 vuotta aloitti se työ, oli vähemmän kannustusta, eikä ei käynyt koko areena, eikä ollut sitä fiilistä areenalla, niin joukko pelasi huonommin. Nyt kun joukkueella on se kannustus ja se hirveä kannustus takana, niin kyllä ne pelaajat tuntee se, että jos me saadaan tämä areena täyteen, niin joukkueella on todella hyvät mahdollisuudet menestyä todella hyvin KHL:ssä ja myös Pietarin Skaata vastaan. Kiitoksia paljon, Roman. Kiitos.